Oikeesti, ei mä en. Mun mielestä on vastenmielistä, että mun pitää niinku, siis, niinku, sanoit ei pysty kuvailemaan, että ei Herra Jumala oikeesti, siis. Oikeesti, siis tää on, joo ja kuten varmaan huomaattekin, niin, niinku mun ulkonäöstä hieman, et mä oon kammonut tätä, ku viime jaksossa, siis mulla oli hiukset paljon lyhyemmät kuin ne on nytte, nää on niinku taas kasvaneet ja että mä kuvasin sen jakson jotain kuukausi sitten ja mä olin sen verran hermoraunio, että mä en viittinyt enää sen jälkeen ruveta tätä maistelee, et siis mikä on sen pahempaa kuin niinku energiashotti. No, varmaan suomalainen energiashotti sit. Voi jumalauta. Siis niin se fakta, että mulle selitettiin, että mä olin ihan iloinen tästä niinku, että no niin, enää niinku no tai niin iloinen kuin voi olla, että joo taas toinen samanlainen shotti, että ei se nyt niin paha ollut kun mä kuolin, mut kun mä kuolin. Mitä vittu mä selitän, mut siis mä en kuollu siihen. Mistä mä tiedän, onks mä elos enää? Joo, niin sit mun selitettiin, et ai sit joku sano, et ai Saila, et sun on sulla on teho-energiahyytelöä. Mitä? Siis jos jokin on vastenmielisempää kuin energiashotti, niin se on hyytelömäinen energiashotti, joka mulla on vittu kädessäni. Siis oi. No, luetaanpa sitten nämä ainesosat perhana. Mistä? Vitamiini. Okei, se on sanottu, että joku sitä herkkiä. Ja tauriinipitoinen energiajuoma. No, siinä tässä on vitamiineet. Eli mistä toimii sit? Makeutettu sokerilla ja makeutusain. Oikeesti ihan kun tästä tulisi maistaa mitään. Niin kuin, joo, tässä on makeutusainetta ja sokerista. Vittu ei maista mitään, kun tää puuduttaa koko saatana suun. Paska. Sisältää fenyylialaniinin lähteen. Okei, et se ei sisällä sitä ainetta itse, mutta silti se sisältää sellaisen lähteen, jossa on sitä. Laitin tosta tulee mieleen, että se on sellainen pieni lähde, josta pulppua sitä. Voi olla. Tää on sen verran iso, että tää voi olla sellainen pikku lähde. Ainekset, vesi, glukoosi, fruktoosi, siirappi, happamuuden säätöaine, sitruunahappo, tauriini, 0,4%. Se on hassu, kun mä luin yhden kaverin kanssa noit, että me tutkittiin näitä energiajuomia, niin sit oli se joku, oliko se Ed, se ihme vaaleanpunainen tytölle tarkoitettu, niin siinä ei ollut tauriinia. Niinku okei, mut kun sitä on 0,4%, eli alle 0,5%, niin kuinka paljon niinku vaikutusta siinä voi olla. Aromit, kofeiini, säätöaineet, makeutusaineet, asesulfaami, K, aspartaami. 1 syy, miksi mä tykkään kemiasta, on se, että mä halusin niinku, siis saada selville, mitä nämä kaikki aineet tarkoittaa ja mistä ne koostuu ja mitä ne tekee. Se on siistiä. Oh, väri. Vittu, tässä mitä väri on.
Niasiini. Aajasamma. Posvenska. No tässä on pelkkä B-vitamiini itseasiassa. Tässä on B6, B2 ja B12 vitamiinit. Ei muuta. Ei vittu. Mulla tuli kyllä mäntäreitä. Nyt mulla ei mitään enää selitettä aita jo. Mulla ei mitään selitettä. Näin mä en pysty. Oi vittu. Pahin tosi pulee roiskeläppää tässä. Siis... mulla ei ole roiskeläppää pelastamassa. Mulla on se, että mulla on koko ajan vaniljaa. Se on hyvä. Mä tykkään siitä. Siis... tässä saattaa olla viimeinen jakso oikeesti. Tää... mulla on sanottu, että tää on pahempi kuin se shotti. Se battery. Mä vedän vittu tehoa. Okei, voidaan kokeilla sitten tän jälkeen, jos mä selviin hengissä ylipäätänsä. Et onks musta tohon, et pystyks mä niinku... kun täällä on kuvattu niinku... Et pystyks mä niinku... tosi, onks toi hirvi? Kyllä se mun mielestä hirvi ei se porot näytä. Ja pystyks mä niinku... tosi villin poro selättää tuolla metikössä. Ei vittu hirveen... villin hirveen selättää tuolla metikössä. Sitten pystyks mä nostaa itteni koko se lohkare ja... pystyks mä... painii karhun kanssa, niin mä voitan. Tai sit toi vaan, et... vai tarkoittaako toi sitä, että... niin muuten. Siis onks te sieltä, että jos sä oot juonut tän koko jutun, niin sit taivaalta rupeaa tippuu kivelohkareit sun päälle, ja sit karhut hyökkäilee luonnostaan sun kimppuun luonnossa. Et joo. Oli miten oli, mä en usko, että mä saan vedettyä tätä kokonaan. No, ei auta muuta. Oikeasti te ette tajua, miltä musta tuntuu ne. Te ette voi tajuta. Sitten kaikki vaan kirjoitatte ha-ha-ha sinne satan kommentteihin. Tai sitten kirjoitatte jokin ihan epäoleellisia asioita huomioon. Joku kommentoi saatana, että julisteessa on vinossa. Mä toivon tosiaankin, että tää ei oo pilan. No. Ei se mitään, vedetään se silti. Ei se nyt niin kauan ollu. Ja sit kun tää on avaamaton. Okei, okay. Tuoksuu. Energiajuomalta. Aina yhtä. Siis energiajuomat tuoksuu mun mielestä ihan hyviltä. Mut se vaan osoittaa sen petollisuuden. Selkä puukottaa. No, kippistä! Voi vittu. Oikeesti ette voi uskoa, että on... oikeesti. Siis, saanko sanoa, että teho on pahempaa kuin toi battery energy shotti, niin... siis oikeesti... oikeesti, siis... tää ei oo yhtään niin paha kuin se. Mä en tiedä, että tässä saattaa olla
tässä saattaa olla vähän pilatunut, kun tää on kuukausi sitten vanhaksi, yli puolitoista kuukautta sitten. Ja tästä on varmaan jotain, tässä on tapahtunut varmaan jotain hajoamista tai jotain. Et... Mä en rupee enää vetää, siis oikeesti. Mä rupeen enää vetää tätä. Sen takia ihan vaan kun mä en halua, että mulla tulee mitään. Siitä huolimatta, vaikka tää on vähän... En mä tiedä, mitä te olette. Pitäisikö mun hankkia uusi tällainen? Hankiks mä uuden tällaisen? Et, niinku, koska tää on vähän... Mut tosiaan, ei tässä ollut mitään sellaista vahvaa makua. No, lievästi paskaa tätä kyllä maistuu, mutta silti ei yhtään paha. Siis... Eikä mun tarvinnut edes turvautua tähän, mut mä avaan se silti, koska tää on hyvä. Nonni. Ah. Näihin kuvina, näihin tunnemiin. Eli mä annan tälle ihan niinku 0/5, koska tää on muutenkin varmaan ihan paskaa. Muutenkin kuka helvetti tarvitsee noin paljon niinku kofeiiniä. Varmaan kun manga piirtää, mut mä en sellainen ainakaan vielä ole, joten...